Morjesta! Tänään olisi luvassa jakopääremppaa Opel Omegaan. Tää on 98 vuosimallia ja 2-litrasella 8-venttiilisellä moottorilla. Tähän jakopääremppa pitäisi olla erittäinkin yksinkertainen. Katsotaan miten se onnistuu. Mä hain tosta Motonetista tänne vesipumpun ja tuon jakopääsarjan. Niin katsotaan, että miten tää nyt tästä sutviutuu. Ihan alkuun pitäisi varmaan tosta saada nuo suojat sun muuta pois. Niin jotakin pultteja siellä ainakin on ja muuta pientä. Mutta juu, mä tosta lähden näitä purkamaan. No joo, otetaan tätä eka tää laturi hihna pois kumminkin eestä. Se on tuolla tuo kiristin, niin tätä vaan nypätään tästä ylöspäin, niin saadaan tuo hihna pois. Tämä oli 15 jenkki. No niin, nyt olisi hihna pois tieltä ja nytpäsin niitä pultteja pois. Täällä oli 1, 2, 3, 4. Tuolla oli sitten vielä 1, 5. Nyt tämä pitäisi periaatteessa olla irti täältä. Ainakin se liikkuu siihen malliin. Siitä pitäisi seuraavaksi saada tämä tästä pois. Se on 4 pultilla tuo näköjään kiinni. Niin otetaan se pois sitä seuraavaksi. No näyttää jotain. En tiedä, kun ne torksee vai mitä ihmeitä nuo on. En tiedä, onko mä tommosia avaintakaan ollenkaan, mutta katsotaan miten onnistuu. No juu, nyt mä sain tän hihnapyörän täältä irti kampuran päästä. Elikkä täällä oli tämmöset, mä en oikein tiedä mitkä nää on, tämmöset Torx-tyyppiset pultit. Näihin meni suoraan tämmönen 8 millinen hylsy. Eikä vaikka mulla ei tää oikeeta ollutkaan, niin mä pärjäsin ihan tällä näin. Se meni tähän näin ja se oikein niinku napsahti tuonne. Oho, näköjään tullut vertakin vähän sormesta. Se on normaalia. No niin, nyt me pitäisi saada tämä muovisuoja tästä nypättyä irti. Kun se oli tuolla alla. Sitä ei ennen saanut. Nyt pitäisi lähteä tästä vaan ihan näin. Kyllä. Se on ihan tämmönen vaan. Juu, jatketaan. Eli tässä oli semmonen ongelma, että tää jakohihna hinkkas tänne taakse tänne muoviin. En tiedä näkyykö sitä oikein. Se piti tehdä sitä ärsyttävää ääntä. Ja mä en tiedä, että kuuluuko tämä olla näin vai onko täällä jotain vikaa. No, me tehdään tänne kumminkin tää jakopääremppa joka tapauksessa, kun mä en tiedä, että onko tämä nyt oikein. Kuuluuko se nyt olla näin, että se tähän jää näin. Se menee tänne sisään noin paljon tuo hihna. Pistäkää kommenttia, jos tiedätte, että onko tää normaalia. No, tässä näkyy kumminkin tää ylämerkki jo. Eli me väännetään seuraavaksi vaan tämä tuonne kohtaan. Sitten tuo alamerkinkin pitäisi olla kohdillaan. Mä en tiedä yhtään, että minkälainen siellä on. Mutta kohtahan se selviää. Ja tuolla on kyllä varmaan ohjeekin sitä varten, että sen sieltäkin sitten näkee. Juu, tutkiskellaan tätä tästä ja katsotaan miten tää onnistuu.
No joo, mä tän vähän tutkin, niin täällä on tää hihna ilmeisesti löysällä. Ainakin tuon säädön perusteella se on löysällä ja sen takia tuo on päässyt noin menee tuo hihna. No joo, elikkäs täällä on tää uusi kiristi. Tuossa näkyy nuo säädöt. Jos näkyy. Tuolla on new ja used. No, mä katson täältä tätä vanhaa kiristintä, niin se on aivan liian löysällä. Se pitäisi olla tuossa kohtaa, niin se on tuolla aivan toisessa päässä. Eli tässä on tää hihna vaan liian löysällä. No juu, mä vähän skippasin vaiheita, kun alkaa olla niin pimeitä täällä. Eli tää vesipumppu oli 3 kuusiokoilla kiinni. Oliko noin 6 millin terä, mikä näihin meni, oli tuolla. Sitten oli tuolla. Ja sitten täällä. Eli 3 kappaletta. Sitten tää kiristi oli yhdellä 13 pultilla kiinni. Ja sitten jakomerkinnät oli tuolla. Ja sitten se toinen oli täällä alapuolella. Mutta kun mä en oikein nähnyt sitä mitenkään, olisi katsoa jonkun peilin kautta tai jonkun, niin mä tein tohon vaan tommosen apumerkinnän. Ei näkyykö tästä mitenkään. Mä tein tonne tommosen apumerkinnän vaan, että se menee varmasti oikeaan kohtaan. Mikä tuolla näkyy, ettei se pääse pyörähtää tai mitään. Niin. Nyt se jakoi kaikki on oikein tuolla. Siellä oli merkintä jossain tuolla alapuolella, mutta kun sinne ei nähnyt mitenkään, niin se oli vähän hankala homma sinänsä. Mutta juu, nyt olisi kaikki tässä paikallaan ja kiristinkin täällä olisi oikeassa kireydessä. Mä vähän, tai tuossa kohtaa sen pitäisi olla, mutta se ei ole ihan löysällä tämä hihna tässä nyt, niin mä pyöräilen tätä konetta. Mä pyöräilen tätä vähän jo, mutta pitää pyörättää vähän lisää ja katsoa, että se pitää saada tuohon kohtaan justiin, mikä tuossa näkyy. Ja sitten kun tää vesipumpu otti pois, niin totta kai pitää nuo nesteet sinne laittaa uudet. Nehän valahti kaikki tänne maahan, eli siinä pitää laittaa joku 4 litraa varmaan, sinne menee nestettä nyt. Mä laitoin jo tänne, oli se 2,5 litraa ja vielä pitää lisää laittaa. Mutta juu, jatketaan tästä näin. Ja tosiaan tämän kiristys tapahtui kuusiokololla. Se oli tämä sama kuusiokolo, millä irrotettiin nämä vesipumpupullit. Niin tuolla samalla säädettiin tätä näin. Tuolta vaan väännettiin. Saatiin se oikeaan kireyteen. Mutta juu, jatketaan. Täällä vesipumpussa oli selkeästi jotain vikaa. Tää on tosi jäykkä pyörittää. Ehkä se teki se, että se oli vetänyt pikkusen vinoon se hihna. Vaikka on se nytkin vähän vinoos, mutta ei lähellekään niin paljon mitä se oli. Ja tämä on siis saa oikein voimalla pyörittää, että jotain vikaa tässä aivan 100 varmasti on laakerissa. Ja nyt on sekin uusi siellä. Ihan pikkasen saa kiristää vielä. Sen pitää saada tonne merkkiin, mikä tossa on. Niin. Ihan pikkusen mä kiristän vielä kiristintä, niin sitten on hyvin pelittää. No niin. Nyt ollaan merkissä. Ja se ihna nytkin vaan tonne vähän tonne sisäänpäin menee. Se ei nyt niin pahasti kuin mitä se oli, mutta on se vieläkin taas vähän tuolla sisässä jostain syystä. No kai se on normaalia.
No joo, sitten vaan kasaa. No niin, ja taas on kaikki toiminnassa. Laitettiin tarrakin tonne ohi. Ei ollut vaikea homma, joku tunnin homma suurin piirtein varmaan. Eipä tällä kertaa muuta. Morjens.